Teidät on valittu Lapin parhaaksi työpaikaksi ihan virallisestikin. Ja teillä on ollut käytössä muun muassa yhteisöllisyyttä edistämässä Friendie Pro-palvelu. Mutta kerro vielä, että mitä se tarkoittaa henkilöstön näkökulmasta, että millainen on Lapin paras työpaikka? Mitä se on niin kuin arjessa? No siis siellähän vaikuttaa monikin asia, että meidän tavoitteena on kuitenkin saada semmoinen työporukka, jotka niinku ovat tuttuja toisilleensa ja tekevät kuitenkin yhteistyötä koko kauden, ja varsinkin kun se on tosi tiivis se kausi, niin totta kai halutaan, että niinku kaikilla on semmoinen hyvä olo tehdä niitä töitä siellä. Ja onhan se tosi mukava sitten, että kun porukka tuntee vähän toisia tai pääsevät ainakin tutustumaan, jos eivät vielä tunne toisiaan, niin sehän on helpompaa vaan se työskentely sen sitten työparin kanssa tai ihan sama missä tiimissä sitten onkaan. Että meillähän on tosi vahva tämä auttamisen kulttuurikin meidän yrityksessä, että ihan sama, että onko sie tarjoilija, opas, oot sie päällikkötasolla, itse omistajatkin, niin ihan sama, että kun kaikkihan tarvii apua jossain kohtaa, niin aina sitten pystyy kiskasemaan hihasta, että kuka tahansa se onkaan, niin aina tulee kyllä apua. Niin tämä on myöskin semmoinen tosi vahva tässä. Ja myöskin tämä Friendie tukee tosi paljon siinä sitten, että he pystyy siinä ennen kuin kausi alkaa, niin vähän jo katselemaan, että no ketäs siellä on ja vähän viestittelemään jo. Ja totta kai kauden aikana niin toivotaan myöskin, että porukka siellä sitten viestittelevät ja tutustuvat lisää siellä myös vapaa-ajallakin sitten.